tässä on tasoiten tapahtunut? Mikä saa teidät menemään naimisiin? Rakkaus? Rakkaus. Osa! Tässäkö sitten tuomiolla? Voitko sen sanoa, että kun Lauri on niin seksikäs? Nämä oikeasti oikeita ihmisiä. Mitäs toivoit? No lasta. Miestä. Siinä järjestyksessä vai? No ihan sama missä järjestyksessä, kunhan tulisi nyt nopeasti. Oliko hyvät jatkot? En ole koskaan tavannut noin suoravirrasta naista. Myöntiin kihloihin, mentiin naimisiin. Jotenkin mä en vaan missään välissä kehdannut sanoa, että ei. Romanttisen rakkauden vaatiminen parisuhteelta on se ongelmien suurin syy. Ajankoja? Aja. Tämmönen. Oot tähän tullut, vaikka en mä tämmöstä tilannut. Toisen puolesta ei tarvitse semmoista, mitä ihmiset ei tykkää. Että mä tykkään vähän enemmän tämmöstä action playerista. Kaakeli, että mun elämä mennä näin. Mutta miten sä voit olla rakastunut ja vielä tuollaiseen noin isoon naiseen? Minkä sä luulet johtaneen tähän pettämiseen? Olisiko ollut jotain olennaista? Ehkä mä olin huono sängyssä tai jotain. Et ollut.